Mikäli Stanley olisi vielä elossa, niin tänään hän täyttäisi 100 vuotta. Ja tästä syystä ajattelin, että käsitelläänpäs nyt tämän merkkipäivän kunniaksi jotain semmoista leffaa, mihin Stanleylla on ollut toisella tavalla tai toisella ollut niin kuin lusikka sopassa. Ja jos joku teistä nyt miettii, että kuka helvetti on Stanley, niin kyseessähän on siis mies, joka työskenteli sarjakuvien puolella. Ja kai voi sanoa, että hän oli merkittävin Marvel-sarjakuvien niin kuin, kanssa työskennellyt tyyppi, eli on ollut luomassa Marvelia ja sitten on kehittänyt hahmoja ja maailmaa ja niin poispäin. Siis todella, todella monen vuosikymmenen ajan. Ja itse asiassa Stan Lee oli se, joka antoi tavallaan kasvot niin kuin Marvel-sarjakuville. Ja teki toki paljon myös cameo-rooleja sitten näissä Marvel-filmatisoinneissa. Alun perin mä ajattelin, että mä olisin käsitellyt ensimmäistä Marvel-leffaa, nimittäin Howard the Duckia. Ja siis kyseessä on, Howard the Duck on siis ensimmäinen niin kuin valkokankaalle tarkoitettu Marvel-filmatisointi. Aikaisemmin on tullut toki leffamittaisia TV-pilotteja ja kaikkea tämmöisiä, mutta ne ei ole niin kuin, ollut tavallaan silleen niin kuin the film. Ja tota niin, mutta Howard the Duckin mä siirsin tulevaisuuteen siitä syystä, että tuossa reilu kuukausi takaperin laatuelokuvista tunnettu ohjaaja Albert Pyn. Mitäkö se lausta? Albert Pyn. No, Pyn. Anyway, tämmönen herra kuoli. Ja tota niin, hän oli ohjannut yhden Marvel-elokuvan. Ajattelin, että käsitellään sitten sekä Stan Leen että Albert Pynin kunniaksi niin tätä kyseistä elokuvaa. Ja kyseessähän on siis vuonna 1990 ilmestynyt Kapteeni Amerikka-elokuva, joka on varmaan se kaikista vähiten tunnettu Kapteeni Amerikka. Et sitten 70-luvullahan esimerkiksi oli tämä Reb Brown näytteli Kapteeni Amerikkaa, mutta ne taisi, mun mielestä niitä leffoja tuli kaksi, mutta sekin oli tyyliin niin kuin joku TV-sarjan pilotti tai joku tämmöinen näin, mistä ei koskaan sitten tullut mitään. No, mutta siitä emme puhu tänään, vaan tänään puhutaan tosiaan tästä Albert Pynin Kapteeni Amerikasta, jonka on itse asiassa tuottanut vielä toi Menahem Golan, eli toinen Cannon Groupin Mastermind. Tämähän ei ole Cannon tuotantoa, vaan Cannon Group lopetti toimintansa vuotta aikaisemmin, eli 89. Tosin tämä alkoi Cannonin tuotantona, mutta tämä sitten, siirtyykö tämä nyt hetkinä, oliko se Paramountille vai Universalille? No, mutta kuitenkin nämä oikeudet ja näin, mutta Golan oli kuitenkin sitten siellä messissä. Mistä elokuva kertoo? Niin tämähän on tämmöinen origin story tuolle Kapteeni Amerikalle, eli no, leffa alkaa sillä, että 36 vuonna fasistisessa Italiassa nämä fasistit ottaa tämmöisen musiikillisesti lahjakkaan tämmöisen ihmelapsen, tappaa sen perheen ja sitten tekee hänestä niin kuin supersotilaan semmoisella seerumilla. Okei, siis, no, mua ensinnäkin ihmetyttää se, että miksi ne ottaa jonkun muksun, joka on musiikillisesti lahjakas? Eikö niillä ole niin kuin parempia niin kuin ehdokkaita? Esimerkiksi joku vaikka urheilullisesti lahjakas, geneettisesti lahjakas joku tyyppi. Mutta no, joo, kuitenkin. Ja tässä prosessissa sitten tämän pojan päästä tulee semmoinen iho kuoriutuu ja sitten tulee semmoinen mutatoitu semmoisessa punaiseksi, eli hänestä tulee Red Skull, tämä sama tyyppi, joka on tuttu muun muassa tästä 2000-luvun sitten MCU-kapteeni Amerikasta. Ja muutamia vuosia myöhemmin, kun toinen maailmansota on jo puhjennut, niin amerikkalaisilla on vähän samat hommat ja no, kaikki tietää tämän tarinan, eli Steve Rogers, joka on semmoinen kuikelo jätkä, niin hän sitten lähtee mukaan semmoiseen supermiesprojektiin ja hänestä tämmöisellä seerumilla sitten tehdään tosi vahva äijä, supersankari, joka saa sitten tämmöiseksi koodinimeksi Kapteeni Amerikkaa. Ja tässä itse asiassa kohtauksessa, missä Kapteeni Amerikka tehdään, niin kun tämä professori, joka
on ollut tämän kaiken takana, koska hän ei tietenkään ole tehnyt mitään muistiinpanoja, kaikki on päässä, kun hänet tapetaan, niin tämä projekti niin kuin loppuu siihen, että tarkoitus oli tehdä armeija näitä supersotilaita, mutta no, nyt ei pysty, kun tämä jätkä tapetaan. Siitä mä tykkään, tässä 2000-luvun leffassa, niin siinähän kun hänet ammutaan, niin siellähän huudellaan Heil Hydraa, mutta se on mun mielestä hienoa, että tässä vuoden 90 elokuvassa ei Hydrasta puhuta, vaan siellä morjestellaan vanhaa kunnon viiksivallua sitten siinä, kun se tapetaan. No kuitenkin Kapteeni Amerikka sitten lähetetään tuonne jonnekin akselivaltoihin. Mä en muista, että oliko se nyt Saksa vai Italia vai no kuitenkin, mutta siellä on sitten tämä Red Skull, joka on kasvanut aikuiseksi, varttunut tässä välissä, niin hän työskentelee natseille ja niillä on sitten tämmöinen ballistinen ohjus, minkä he aikovat ampua tuonne Valkoiseen taloon, mutta onneksi Kapteeni Amerikka pääsee sitten heidän jäljilleen ja menee vetämään natseja turpaa ja estämään tämän koko shown. Täytyy muuten se sanoa, että siis tässä vaiheessa niin kuin nähdään toimintaa ensimmäistä kertaa silleen niin kuin ihan kunnolla ja se on muuten vitun huonosti kuvattu ja leikattu. Siis sillä tavalla, että tässä on tosi paljon käytetty lähikuvia ja niin kuin leikattu silleen sillisalaatiksi. Tosi vaikea hahmottaa, että mitä tässä nyt oikein niin kuin tapahtuu, kun tulee tosi harvoin semmoisia laajoja kuvia, mitkä tavallaan niin kuin asettaa hahmot siinä ympäristöön, että missä on kukakin ja näin, niin siis se on vaan semmoista, että siellä joku lyö, joku ottaa turpaa ja tähän tyyliin, ja sit sä niinku katsot, että oliko se joku natsi vai oliko se Kapteeni Amerikka, ketä lyödään. Ja tämä muutenkin itse asiassa koko tämän leffa ajan niin toiminta on tollasta, ja se on vähän montaasin omaista ajoittain, eli niin kuin tässä semmoinen jatkuvuus kusee mun mielestä tosi niin kuin usein, että kun tulee jotain actionia, niin se ei ole silleen niin kuin loogisesti, että okei, nyt tässä vähän ammutaan ja sitten lähdetään tonne, vaan sitä aina tuntuu puuttuvan jotenkin niin kuin tyyliin 10 sekuntia välistä tai jotain, silleen, että näytetään, että joo, nyt Kapteeni Amerikka lähti juoksemaan, niin sitten seuraava leikkaus, niin se onkin jo tyypin kanssa, joka edellisessä otoksessa tai niin kuin kuvassa juosi paljon kauempana, niin nyt se onkin jo hänen rinnallaan ja juoksee niin kuin käsi kädessä, että hei, mennään tuonne noin ja näin. Siis, no joo, tämä on tosi niin kuin kömpelöä mun mielestä tämä toiminta. Ja tämä on jännä, koska Albert Pyun kuitenkin oli tehnyt, niin kuin, vuotta aikaisemmin oli ilmestynyt jo Van Dammen Kyborg, ja se on niin kuin huomattavasti parempaa toimintaa on kuvattu ja leikattu kuin mitä tässä. En tiedä, mistä johtuu, mutta no kuitenkin, ja tässä vaiheessa sitten tosiaan kun Red Skull ja natsit on ampumassa sitä ballistista ohjusta, niin Kapteeni Amerikka menee sinne, että stop now, vittu nyt loppuu tää pelleily, ja Red Skull sitten onkin ovella jätkä ja saa Kapteeni Amerikan kiinni, ja sitten ne laittaa sen siihen ballistiseen ohjukseen kiinni ja ampuu niin kuin tuon Kapteeni Amerikan sitten sen ohjuksen mukana, ja se lentää sitten tietenkin Euroopasta aina sinne Amerikkaan asti, piu, Kapteeni Amerikka mukana, mutta viime hetkellä sitten Captain America onnistuu kääntämään sen ohjuksen sillä tavalla, että se ei osukaan Valkoiseen taloon, vaan se lentää Alaskaan, ja sinne hautautuu jonnekin lumeen, ja sinne menee myös Kapteeni Amerikka. Mutta tässä Valkoisen talon edessä on semmoinen pikkupoika, joka uneksii, että muistakin tulee joku päivä Amerikan presidentti, ja sitten kun sen ohjus lentää, sillä sattuu pikkupojalla olemaan kamera mukaan, niin se räppäsee siitä ohjuksesta kuvaan, koska se näkee, että siinä on äijä. Ja siis vittu, sillä on kyllä niin kuin hämmästyttävän hyvä kamera, jossa on niin kuin siis todella skarppi kuva, todella lyhyt niin kuin valotusaika. Ja siis sillä tavalla, että kun se kehittää myöhemmin sit sen kuvan, niin siis se on saanut kuvan siitä Kapteeni Amerikasta, ja se on aivan selkeä, niin kuin, siis se on tosi läheltä niin kuin sen kasvoista. Mietipä kuinka niin kuin kovaa se ohjus oikeasti lentää, niin sille, että sä
nappaat tälleen näin kuvan ja saat jonkun tyypin kasvoista tunnistettavan kuvan sillä tavalla, että erottuu vielä se A, mikä on siinä Kapteeni Amerikan autossa. No joo, ehkä tämmöisessä elokuvassa ei tule kuitenkaan niin kuin näin paljon ehkä katsoa realismia, vaan katsotaan läpi sormien ja enemmänkin nauretaan tämmöisille pienille lapsuksille. Tästähän päästäänkin sitten tämmöisen sanomalehtimontaasin kautta, eli näytetään sanomalehtien kansia eri vuosikymmeniltä, niin päästään sitä 90-luvulle asti. Ja kappas kummaa tästä pikkupojasta, joka uneksi silloin aikoinaan 40-luvulla, että hänestä tulee vielä joku päivä Amerikan presidentti, niin nyt hänestä on tullut sitten Amerikan presidentti. Tätä muuten näyttelee Ronnie Cox, joka on ainakin itselleni kaikista parhaiten kyllä tuttu tuosta Robocopista. Se oli se mulkkujävä siinä mikä OPC, oliko se OCP, OCPin pomo, no kuitenkin, niin hän itse asiassa muuten edelleenkin pohti, että kuka tämä jätkä oli ja sillä tavalla, että siis sillä on lompakossa, sillä on vaimon kuva ja lapsen kuva ja sitten sillä on Kapteeni Amerikan kuva siellä ja se miettii selkeästi edelleen, että kuka tämä jäbä on. No joo, hänestä on siis tullut tosiaan presidentti ja sitten näytetään vähän, että mitä Red Skull tekee, eli Red Skull ysärillä niin työskentelee jossain tämmöisessä varjo-organisaatiossa. Täytyy ulkonäöstä sanoa se, että hän on käynyt jossain plastiikkakirurgin vastaanotolla tai jotain, vai onkohan sille vaan iho kasvanut, mä en nyt muista mitä kerrottiin sitä tässä leffassa, mutta hän näyttää kyllä vähän irvokkaalta tai silleen niin kuin ei normaalilta ihmiseltä, mutta ihan normaalisti tukka kasvaa päässä ja iho on niin kuin, se ei ole semmoinen punainen pääkallo hahmo, minkälainen hän esimerkiksi sarjakuvissa oli, ihan niin kuin näyttää sinällään ihmiseltä. Ja tämä itse asiassa mulle tuli yllätyksenä, koska mä odotin koko tämän leffan ajan, että no niin, jossain vaiheessa sitten se paljastaa itsensä, että mä oon Red Skull. Ja että se olisi vähän samanlainen kuin Jokeri tuossa vuoden 89 Batmanissa, kun siinähän se oli, että se laittoi sitä ihonväristä meikkivoidetta naamaansa. Ja koska hän halusi peittää sen, että se on Jokeri, niin mä ajattelin, että tässä on joku samanlainen juttu, mutta ei oo. Päätös on ollut vaan, mä en muista, että oliko se ohjaajan, koska se oli sille, että en usko, että katsojat haluavat katsella koko leffan läpi tuommoista irvokasta punaista päätä, niin laitetaan tästä tämmöisen niin kuin normaalimman näköinen jäbä. Mun mielestä ihan paskaratkaisu. No, kuitenkin, Red Skull toimii tämmöisessä varjo-organisaatiossa, jolla on kaikkein pahaa mielessä, ja ne on muun muassa ollut John F. Kennedy ja Robert Kennedyn ja oliko ne Martin Luther Kinginkin salamurhien takana tämä organisaatio, ja nyt niillä on niin kuin taas on pahat mielessä. Ja loppujen lopuksi kuitenkin niillä on organisaatio, jolla on suunnitelmia, mutta tämä leffa päätyy loppujen lopuksi sitten siihen, että ne kaappaa Yhdysvaltojen presidentin, koska se on niin kuin tavallaan, no totta kai vastahankaan heidän hankkeita. Ja niille tulee mahdollisuus kaapata se. Ja tämän leffan periaatteessa idea on se, että Kapteeni Amerikan pitää pelastaa Amerikan presidentti. Vittu, miten tylsä idea oikeasti. Joo, no siis Kapteeni Amerikan sitten tosiaan löytyy sieltä Alaskasta just sattumoisin samoihin aikoihin. Hän sitten hetken käy kattelemassa vähän niin kuin etsimässä omaa vanhaa elämäänsä, kunnes sitten loppujen lopuksi on sille tittidiino, okei, mä oon Kapteeni Amerikka ja meidän täytyy nyt pelastaa päivää. Lähdetään etsiä sitä Red Skullia. Se on tuolla Italiassa, mennään sinne. Ja sitten semmoisen mimmin kanssa se lähtee sinne Italiaan. Ja siis, niin, tämä on aika tavanomainen, jopa kehno toimintaelokuva. Siis sillä tavalla, että tosiaan näillä pahiksilla ne on tämmöisiä superpahiksia, mutta loppujen lopuksi ne vaan kaappaa presidentin. Ja muutenkin ne on vähän semmoinen enemmänkin tämmöinen mafia tai tämmöinen gangsteriorganisaatio kuin mikään tämmöinen varjojärjestö, semmoinen minkä lonkerot
ulottuu sinne ja tänne, ihan kuin ne olisi joidenkin salamurhien takana, niin kuin vittu. Ja sitten tämä kapteeni Amerikka, niin ensinnäkin se, että ei se tunnu oikein supersankarilta. Siis sillä tavalla, että joo, se heittelee sitä kilpeä, joka itse asiassa muuten, tässä on joku taikakilpi, sillä se on vähän niin kuin se Thorin vasara, että kun sen heittää, niin se sitten maagisesti vaan palaa takaisin. Kun mä ainakin muistelisin näin, että sarjiksissa kyllä kapteeni Amerikka, se kimmotti sillä kilvellä niin kuin eri pinnoista, että se kyllä niin kuin kilpi palasi takaisin, mutta se oli enemmänkin sillä tavalla, että kapteeni Amerikka, niin kun se heitti, niin se laskee vitun nopeasti päässä, että kun se heittää tohon kohtaan ja näin, että miten, ja sitten se niin kuin lentää takaisin. Et siinä ei ollut mitään taikavoimaa, toisin kuin tässä leffassa oli. Okei, kapteeni Amerikka toki kestää tosi paljon esimerkiksi luoteja, kun sitä ammutaan ja näin, niin haista vittu, se vaan menee eteenpäin, mutta siis jotenkin tästä puuttuu semmoinen niin kuin supersankarifiilis. Ehkä se on, että näiden pahisten juoni ja kaikki, miten ne on esitetty ja näin, niin ne on gangstereita, ei ne ole mitään superpahiksia. Ja sitten tämä kapteeni Amerikka, niin ei sekään oikein tunnu supersankarilta. Et siinä mielessä ehkä, no tällä kanavalla on parjannut MCU-leffoja ja näin, niin haluan tässä vaiheessa kyllä nostaa niille hattua, että ne leffat sentään tuntuu supersankarielokuvilta toisin kuin tää. Mutta jos tästä supersankariudesta ei oteta niin kuin juuri mitään irti, niin eipä kyllä oikeastaan oteta siitäkään, että kapteeni Amerikkaa on ollut tyyliin yli 40 vuotta niin kuin, jossain syväjäässä ja näin, vaan niin kuin yksi mun mielestä, mikä on tärkeää, etenkin tämmössä Captain America Origin Storissa, niin on siis tää kalakuivalla maalla ajatus. Eli tosiaan tässä on niinku, maailma on muuttunut toisen maailmansodan ajasta tosi paljon, ja nyt Captain America niinku herää sitten, tässä tapauksessa Ysärillä, ja on silleen niinku, mitä vittua, mitä täällä on tapahtunut. Niin se, että maailma on erilainen. Tässä leffassa se tosi nopeasti vaan niinku sivutetaan sillä tavalla, että se kattelee vähän telkkaria ja on syö, että ajaa, okei, ei siinä mitään, nyt mä tiedän niin kuin kaiken. Mun mielestä olisi ollut paljon mielenkiintoisempi just esimerkiksi se, että vaikka kaikki tämän päivän teknologia ja kaikki tämmöinen on niin kuin hänelle todella vierasta, ja sen takia tämä naishahmo, kenen kanssa se pyörii mukana, niin se olisi niin kuin toiminut vähän niin kuin oppaana. Siis sillä tavalla, että tässä olisi ollut muodostettu tämmöinen riippuvuussuhde näille hahmoille, että tämä kapteeni Amerikka, se ei pärjää yksin, vaan se tarvii tätä mimmiä. Ja sen sijaan, mitä kapteeni Amerikka tekee joka vitun välissä, okei, tämä oli kaksi kertaa tässä leffassa, mutta se, että se esittää, kun nämä ajelee autolla, niin mulla on tosi huono olo, että pitää päästä pois, ja sitten se nousee autosta, kun auto pysähtyy ja hoipertelee vähän kauemmaksi, ja sitten kun se tyyppi, joka on ajanut autoa, joka on totta kai sen kaveri, tulee kysymään, että hei, onko sulla kaikki hyvin, niin siinä vaiheessa kapteeni Amerikka juoksee sinne autoon ja lähtee ajamaan vaan karkuun ja jättää sen toisen tyypin niin kuin nallin kalliin, niin kuin pitää vittua. Niin esimerkiksi se, että se ei pystyisi tekemään tämmöisiä asioita, niin mun mielestä olisi ollut hyvä. Ja tämä olisi saanut myös tästä naisesta aktiivisemman hahmon. Nythän se oli enemmänkin vaan tämmöinen damsel in distress. Nimenomaan se niinku, ne eroaa kapteeni Amerikan kanssa vain ja ainoastaan sen takia, että minuutti myöhemmin se voi jäädä näille pahiksille kiinni, että kapteeni Amerikka voi niinku pelastaa sen. Aivan typerää kirjoittamista suoraan sanottuna. No okei, muutenkin tämä on kyllä semmoinen halpis elokuva, että jos niinku vertaa esimerkiksi Cannon Groupin elokuviin, niin eihän näkään mitenkään silleen isolla rahalla tehtyjä ollut, tai jos oli tehty isolla rahalla, niin paukut laitettiin paukkuihin nimenomaan niinku räjähyksiin ja toimintaa ja kaikkea tämmöiseen, että ehkä se juoni ei ole niinku ollut noissa Cannonin leffoissa oikeastaan ikinä semmoinen niinku the thing. Niin kuin ei tässäkään, mutta kun mulle jää semmoinen fiilis tästä elokuvasta, että tätä yritettiin liian tosissaan tehdä, tätä yritettiin puskea enemmän mainstreamiin, ja tästä tuli tosi tylsä. Että tämä olisi kaivannut oikeasti semmoista kannonmaista vähän hulluutta, mitä voisi olla niin kuin tosi
oikeasti niin kuin parempi elokuva. Että tässä on niin kuin, kuitenkin tämä on niin kuin auttamatta semmoinen B-luokan budjetilla tehty, ja no muutenkin ehkä vähän B-elokuva. Joka yrittää olla A-elokuva, niin ei toimi. Tämä on niin kuin, jää tämmöiseksi niin kuin kuriositeetti-elokuvaksi kyllä auttamatta. Et niin kuin enemmän olisi pitänyt olla paukkuja silleen niin kuin vähän hulluutta ja vähän överimpiä. Ja enemmän sarjakuvamainen. Tämä olisi saanut olla enemmän sarjakuvamainen tämä elokuva. Joo, no niin, tässä se on. Tämä on sarjakuva-elokuva, joka ei ole sarjakuvamainen. Se on tämän leffa-ongelma. Näin. Mutta sitä mieltä minä olen tästä Kapteeni Amerikasta, niin sanotusti ei jatkoon kyllä lähtenyt. Jos olet nähnyt leffan, niin kerrohan tuohon alapuolelle, että mitä tykkäsit siitä, niin jatketaan keskustelua siitä. Tai heittäkää muita ajatuksia esimerkiksi Stan Leesta tai Albert Pyynistä, niin jatketaan keskustelua sitten siinä. Jos et ole vielä laittanut kanavaa tilauksen, niin laita ihmeessä tai liity jopa jäseneksi. Ja vuosia vetelee nyt viimeisiään, eli no, ehkä äänestä kuulee, mutta mä sain jonkun flunssan ja mä en tiedä, että jaksanko mä nyt oikeasti tehdä tota niin, video. Tavallaan semmoinen, niin kuin, mulla oli tarkoitus tehdä semmoinen vuoden koontivideo. Parhaat leffat ja paskimmat leffat ja kaikkia tämmöistä näin, mutta täytyy sanoa, että tämänkin videon tekemiseen mun täytyy niin kuin vuorokauskeräillä voimia, että mä oikeasti jaksoin tämän tehdä jotain. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta mikäli ei palata enää tämän vuoden puolella, niin oikein mukavaa vuoden 2022 loppua ja tavataan ensi vuoden puolella. Mutta toivottavasti mä kerken vielä ja jaksan yhden videon tälle vuodelle tehdä. Jes, kiitoksia kaikille katsojille ja palataan. Moi moi!